Jeesuksen tärkeimmistä opetuksista on rakkauden kaksoiskäsky. Siinä sanotaan näin, että rakasta Jumalaasi yli kaiken ja lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Lähimmäisen rakkaus ja toisen auttaminen on todella tärkeää ja nyt saattekin nähdä ja kuulla kertomuksen toisen auttamisesta. Olipa kerran kaksi perhosta, jotka lentelivät yhdessä aamusta iltaan. Ne olivat hyviä ystävyksiä ja yhdessä ne ihastelivat kaunista niittyä ja keräsivät kukista mettä. Sitten eräänä päivänä toinen perhosista takertui piikkipensaaseen. Se yritti päästä irti, mutta sen siivet rikkoutuivat ja lopuksi se putosi pensaan juurelle. Perhonen yritti nousta lentoon, mutta siivet eivät enää kantaneetkaan. Tuli ilta. Aurinko oli jo laskemassa ja kaikenlaiset saalistajat lähtisivät kohta liikkeelle. Toinen perhonen oli istunut koko päivän ystävänsä vieressä ja miettinyt, mitä voisi tehdä auttaakseen ystävänsä. Lopuksi se päätti ryhtyä mahdottomalta tuntuvaan yritykseen. Vaivoin se sai nostetuksi ystävän selkäänsä. Ponnestaen kaikki voimansa se kohosi ilmaan ja laskeutui lähellä olevaan suojaisaan kallion koloon. Se peitteli ystävänsä lehdille ja haki vielä viimeisten auringon säteiden jo laskeutuessa kukista mettä ystävänsä juotavaksi. Päivä toisensa jälkeen perhonen huolehti ystävästään ja oli tämän vierellä ruokkien ja lohduttaen. Sitten eräänä päivänä loukkaantunut perhonen tunsi olonsa vähän vahvemmaksi. Ja se ojenteli siipiään auringonpaisteessa. Se yritti varovasti nousta siivilleen ja muutaman yrityksen jälkeen siivet kantoivatkin sitä. Voi mikä suuri riemu! Perhonen oli parantunut ystävänsä hyvän hoidon ansiosta. Yhdessä he lentelivät riemuissaan, nauttien auringon lämmöstä ja parhaan ystävän seurasta.